Ja aloitetaan herra C:stä. Hei vaan. Tässä on meidän herra C. Hei, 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 hei. Herra C. Hei. Herra C. Hei. Herra C. Hei herra C, hei herra C. Herra C, herra C. Hei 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 herra C. Herra C, herra C. Herra C. Hei, herra C. Taas tätä kovempi jätkää, että ei siinä mitään. Tai aloitetaan taas herra C:stä. Hei vaan. Tässä on meidän herra C. Hei, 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 hei. Herra C. Hei, herra C. Hei, herra C. Hei herra C, hei herra C. Herra C, herra C. Hei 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 herra C. Herra C, herra C. Herra C. Hei, herra C. Taas tätä kovempi jätkää, että ei siinä mitään. Se oli siis herra C.